Dodissa rapettää Morrelle tois. Jälleen se aika vuodesta. Paitsi että itse asiassa 3 viimeistä kertaa tää on järjestetty kesällä. Joten homma kusis vähän pahemman kerran. Mutta Video Challenge on jälleen täällä taas. Ja tällä kertaa kyseessä ei ole mikään vuosittainen malli, vaan Video Challenge Reloaded. Joka ei tule oikeastaan mistään toi nimi. Mutta tällä mennään. Ja kilpailun idea on pysynyt hyvinkin samantyyppisenä alun perin, mitä tässä alkuviikosta pohdiskelin, niin oli tarkoitus vähän monipuolista tää niinku silleen, että tulee useampi eri kategoria ja sitten tuli meitä tuomaripuolistoakin, jos tulisi useampi tuomari ja näin poispäin, mutta mä ajattelin, että mä pysyn vielä tässä formaatissa, että mikäli osallistujamäärä on niinku suurempi tässä kilpailussa kuin esimerkiksi aikaisemmassa, joka on silloin kesän paikkeilla, johon tuli 22 osallistujaa ja oli 2 kategoriaa. Niin jos tähän tulee tosi paljon, niin ensi kerraks niin kun tää menee pelien genrejen mukaan. Ja sitten mä hommaan jotain tuomareita. Mut nytten mennään vielä yhden tuomarin voimin, elikkä minun, ja kategoriat ovat tutut ja turvalliset. Ykköskategoria, selostetut pelivideot. Kakkoskategoria, selostamattomat pelivideot. Ja tämähän siis kuuluu niin ihan, jos haluat ottaa gameplaytä tai musavideoa tai montagea ja muuta vastaavaa. Ja selostettuihin, no mitä nyt selostettuihin kuuluu? Vedät jonkun kovan setin ja pamautat sen tänne tarjolle. Ja sen täytyy olla sellainen, joka on tämän kilpailun aikana tehty. Ja kilpailun aika on tästä päivästä, eli 7. päivä marraskuuta 8. päivää joulukuuta asti, eli tässä on joku rapee 4 viikkoa tai jotain vastaavaa. Ja sitten 9. päivä, mikäli mä oon ehtinyt silloin katsoa nämä kaikki, niin 9. päivä sunnuntaina selviää silloin molempien kategorioiden voittajat, top 3 sun muut vastaavat. Riippuu ihan siitä, kuinka paljon osallistujia toi. Tosin kun osallistujia on 2, niin silloin mä en tee top 3. Mutta laitetaan homma tulille, laittakaa kisavideot tähän videoresponseksi. Ja niin kun laittakaa sit mielellään myös sinne videon descriptionin vielä niin kun ihan muodon vuoksi, että onko ykkös- vai kakkoskategoria, vaikka kyllä se aika pitkälti kuulee heti, kun sen videon käynnistää. Mutta ihan vaan niin kun mun kirjanpitoa helpoittaakseen. Ja näin, toivotan kaikille kilpailuonne ja toivottavasti tulee erittäin, erittäin kovaa tavaraa. Viimeksi oli 22 osallistujaa, oli tiukka kisa, oli niinku tosi vaikea valkata top 3. Ja näin poispäin. Joten nyt pitäkää huoli, että mulla tulee vielä vaikeampaa tästä. Ei muuta kuin teidän videoita odotellessa. Se on morjees.